Tervetuloa showhaan mielenkiintoiseen koiramaailmaan. Tänään pääsemme Roadshow'n kanssa pyörähtämään Vuosaareen ja lisäksi myös katsomme, kuinka ihastuttavat Ranskan bulldogipennut ovat kasvaneet. Lisäksi tapaamme Suomen metsien kuninkaan todellisen kruunupään kuningattarensa kanssa. Mutta nyt mennään Vuosaareen. Vuosaaren Roadshow ei ollut säiden puolesta poikkeus aiempiin kiertuepäiviin verrattuna. Lämpötila kohosi yli 25 asteen lukemiin ja ihmiset nauttivat olostaan. Me ollaan tänään täällä Helsingin Vuosaaressa viettämässä Roadshow-kiertuepäivää. Meillä on täällä tosi kiva aurinko, on luvassa kyllä lämmin päivä ja paljon kaikkea muutakin kivaa, vai mitä Minttu? Arvakkaas mitä nyt tapahtuu. Koira, jota me tänään seurataan, niin sillä on aika jännä harrastus. Äsken mä tuossa mainitsinkin jo, että Hannalla ja Kreetalla on jännittävä harrastus. Hanna, kerro mulle vähän, mitä te Kreetan kanssa teette? Me käydään Kreetan kanssa harrastamassa taloetsintää ja tajamaetsintää ja sitten käydään raunioilla myös. No se on aika semmoista intensiivistä puuhaa, useamman kerran viikossa treenit ja sitten tämmöisen etsintäharjoitusten lisäksi myös sitten vielä tottelevaisuuspuoli. Kyllä se melkein 4 kertaa viikossa jossakin treeneissä käydään. Kiitos, kiitos. Hyvä. Ihanaa, että tekin olette tullut tänne viettämään Roadshow-päivää. Joo, täytyy tulla. Kai te menette valokuvaukseen. Joo, tietenkin sinne just on. Loistavaa. Varmaan on kyllä hyvät mahdollisuudet tuonne Mr. ja Mrs. Showhouse-kilpailuun. On kyllä niin suloinen. Vähän tarvitaan. Vähän jännittää. Sen verran lämmin päivä, että vois karata vähän kauppakeskukseen vilvoittelemaan. Moikka! Terve! Hei! Mä olisin aloittelemassa sellaista juoksuleikkiharrastusta mun koiran kanssa, niin sattuisiko sulta löytyy mitään vesipulloa, mitä mä voisin kantaa koiralle mukaan? Minkäs kokoinen? Mulla on kyllä molempia. Niin, olisiko se tuo isompi ehkä sitten? Joo. Jos sä tykkäät lenkkeellä, niin mitäs olisi tommonen juoksuvyö kautta vyölaukku? Olisiko kiinnostusta tämmöiseen? Tässä on esimerkiksi Hurtalla tämmönen tosi kiva malli, No joo. missä on tavallaan pieniä lokeroita. Sä voit pitää kännykkää tai makupaloja tai mitä vaan. Sitten juomapullo saa roikkumaan tuohon ja menee lenkillä mukana. Joo, eli helpottaa lenkillä käyntiä ja muutenkin kätevää, kun saa kaikki tarvikkeet mukana ja näin poispäin. Joo. Hei, nää on tosi hyvät. Mä otan nää. Selvä, kiitos. No niin, kuska. Miltä se Hussen ruoka maistuu? Minkälainen päivä teillä on ollut tänään? Ainakin hyvin lämmin. No niin. Onko se ollut tosi kivaa? On, se ei ole lelu. Mitäs kaikkea? Vuosaaren Best in Show-tittelin kaappasi tällä kertaa numerolla 501 kilpailut monirotuinen hupikoira. Omistajana on Johanna Muhonen. Näyttääpä hyvältä, että eiköhän käydä kiinni. Joo. Nähdään me ensi viikolla Porissa. Sinne tervetuloa mukaan.
Mitäs Nelli, nyt kun me nollataan 31.10. nämä meidän kuonokirjan äänet, niin meinaatko kerätä huikeat äänet nyt loppuvuotta kohti? No itse asiassa alkuun mä olin vähän niin kuin, että tosi harmillista, kun mä oon sellaiset äänet kerännyt, mutta yksi mun seuraajista tai aika monikin itse asiassa tuli, että nyt niin kuin tsempataan ja nyt ehdottomasti osallistutaan, niin kyllä mä sitten päätin, että jes, me lähdetään kyllä vielä koittaa ja keräilemään niitä ääniä uudestaan. Ja sitten kaikki muutkin siellä kuonokirjassa olijat, ei muuta kuin tsemppaamaan loppuvuotta kohti. Nyt voit vaikuttaa Suomen kauneimman ja komeimman koiran valintaan. Muistaa äänestää omaa suosikkiasi. Voit myös osallistua kilpailuun luomalla koirallesi profiilin Showhown kuonokirjaan. Tarkemmat tiedot osoitteessa showhow.fi. Pidätkö koiran pennuista? Jos vastasit kyllä, pysy kanavalla. Moikka! No terve! Hei, voinko mä auttaa? No itse asiassa mä käytän siis paljon lisää ravinteita ja ajattelin, että voiko tätä käyttää jotenkin muutenkin kuin pelkästään niin kuin shakerin veden kanssa. Eli ihan shakerin lisäksi niin vaikka aamusmoothien joukkoon vähän proteiinilisänä. Tai sitten jogurttiin, aamupuuroon. Joo. Eli lisäproteiinia jaksaa päivän paremmin, kun on se lisäproteiini siellä mukana. Mitä makuja löytyy? Vanilja, mansikka, minttusuklaa ja suklaa. Ja sitten se maustamaton. Minttusuklaa, kaurapuuro kuulostaisi aika hyvältä. Hei kiitos, mä otan nämä. Hei, yksi juttu vielä. Proteiinipatukat. Joo. Sä liikut paljon, ulkoilet, matkustelet, niin ne on hyviä välipaloja siellä taskussa. Joo. Optimiileja meillä on ollut aikaisemminkin, mutta nyt on 3 uutta makua. Valkosuklaa. Mä tiedän, että sä tykkäät suklaasta, niin tää on varmasti sulle maistuu hyvin. Sä tunnet mut liian hyvin. Ihanaa. Hei, mä otan tän. Tää on oikein semmosia niinku spesiaalihetkiä. Näin Kiitos. on. Hyvä. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Eläinlääkärissä päivät ovat yleensä hyvin kiireisiä ja vaihtelevia. Nyt matkataan Turkuun seuraamaan Pet eläinlääkäriaseman arkea. Pari viikkoa sitten vierailimme Sarielon pentulaatikolla. Nyt pennut ovat kasvaneet ja silmätkin ovat jo auki. Nyt me tultiin tänne Sarin luokse katsomaan näitä pentuja. Istu vaan. Ne nukkuu vielä. En tiedä millaiset turkit nämä tulee, mutta tällä on mun mielestä tällä hetkellä ehkä ja sitten Jalmarilla on kanssa, niin tää on yksi niistä tytöistä, niin tällä näyttää, että olisi vähän pidempi tämä tukka. Tää näyttää, että on pisin tällä hetkellä. Aika rankkaa tää on kyllä ollut, että täytyy myöntää, mutta se, että jos on vähäkään niinku huono päivä, niin ei tarvitse olla monta minuuttia tässä pentulaatikon äärellä, kun sitten on jo ihan eri fiilis. Että ei kyllä huonoja päiviä ole ollutkaan. Samaan aikaan Petvet eläinlääkäriasemalla Saara, Santeri ja Pirkko odottavat uutisia ja jännitys on käsin kosketeltavissa. Noin. Onko nämä Nannan ensimmäiset pennut, jos siellä nyt on pentuja? Joo. Onko? No niin. Ja tietysti kovasti toivotte, että olisi vain. Joo, toivotaan. No niin. Odotushuoneessa sileäkarvainen noutaja Rita odottaa pääsyä hammastarkastukseen. Mulla on täällä siis tällainen 5 kuukauden ikäinen flätti, millä mun mielestä näyttää, että nuo alakulmahampaat vähän osuu turhan paljon sinne yläikeneen, niin katoppas häntä. No moi. Katsotaan Rita vähän. Joo. No Ritalla on ihan hiukan tommonen yläpurenta tällä hetkellä ja sen takia osuu hiukan noi alakulmahampaat nyt tonne. Tällä puolella osuu tuohon yläikeneen ja tällä puolella ihan vähän niinku tonne kitalain puolelle. No meillä olisi tässä nyt aikaa vielä aloittaa sitä oikoa vähän niinku sormilla vääntelemällä. Eli sillä tavalla väännetään, että on oma nenä ja koiran nenä samaan suuntaan. Sitten otetaan peukalot ja laitetaan tänne alakulmahampaiden sisäpuolelle ja sitten
väännetään vaan ulospäin tasaisesti. Kuinka kauan sitä? No, ei sitä kovin kauan pysty kerralla tietysti tekemään, koira ei jaksa olla siinä paikoillaan, mutta tavoite olisi semmoinen 3-4 kertaa 10 minuuttia päivässä aina. Joo. Ja sitten aina jotain tosi hauskaa sen jälkeen. Sen sormilla vääntämisen lisäksi niin sitten semmoinen pallo-oikomishoito voisi myös toimia Ritan kanssa, että voi vaikka ottaa kaikki muut lelut pois ja sitten sellaisen sopivan kokoisen kumipallon hommata, joka on sen kokoinen, että kun Rita pitää sitä suussa, niin se menee hiukan niiden alakulmahampaiden sisäpuolelle ja aina kun sillä on pallo suussa, niin se pallo vääntää niitä hampaita ulospäin. Ja nyt kun Rita oli 5,5 kuukautta, niin sanotaan, että meillä olisi tässä vaikka 2 viikkoa nyt aikaa tehdä tätä oikomista. Ja sitten tulkaa niin tarkastetaan mikä on tilanne. Nyt ahkeraa oikomishoitoa sitten vaan. Kiitoksia. Maija, oliko meillä täällä vielä jotain? Tuolla on se yksi kissa. Okei, oliko se Nanna? Joo. Sitten pitäisi olla pentuja. Kyllä. Apua, mennään katsomaan. Mennään. Tää on niin jännää. No heti voin sanoa, että kyllä on pentuja. Kuuluuko jee? Näette tässä. Onko pentuja? Kuinka On. niitä mahtaa tulla? No katsotaan, mä ajattelin, että mä ensiksi pysäytän. Tuossa näette 2 on vierekkäin. Noin mustat tommoset, missä on keskellä, niin se on sitten pieni pentu siellä. Mites kaikkea tässä nyt tarvitsee ottaa huomioon tätä lopputiineyden aikana? Ruokinta on ehkä se tärkein, että siirrytte semmoiseen niin kuin kissan pentujen ruokaan. Se tuntuu hassulta, kun hän on itse aikuinen jo, mutta kun se on myös tarkoitettu niin kuin kantaville. Niin, että sitten se saa enempi kalkkia ja tämmöisiä tiettyjä ainesosia sitten näiden pentujenkin hyvälle kehitykselle. Ui! Hienostihan se meni. Heippa! Moikka! Kiitos! Kiitti, moi! Soittelette, jos tulee jotain kysyttävää. Nyt matkataan suloisista tunnelmista toisenlaisiin suloisiin kuviin, nimittäin koiraruokakeittiössä kokkaillaan herkkuja suloisille koiran pennuille. Moikka! Moi! Me tarvittaisiin nyt sitten kohta luovutusikäisille pennuille ruokaa. Eli ajattelin, että voitaisiin ottaa vaikka kalkkunan luutonta jauhelihaa, jos sulta löytyy semmoista. Joo, löytyy toki. Eli tämmöisessä 500 gramman pötköstä löytyy. Joo. Meillä on 3 pentua. Riittääkö tuosta pötköstä niille kaikille? Kyllä se tällä erää riittää. Kiitoksia. Kiitos. No meillä on nyt tuolla kattilassa on 200 grammaa puuroriisiä, valkoista puuroriisiä keitetty siellä. Niin lisättäisiin sinne nyt tästä kalkkunan luutonta jauhelihaa 200 grammaa alkuun. Joo. Riisiä pitää koiralle kypsentää noin 1,5 tuntia, eli saadaan sitä riisin kuituisuutta pikkasen siitä hajoamaan. Pennunkin vatsa sit kestää. Joo, ja nyt odotetaan, että noi lihat ihan kevyesti ruskistuu siellä, eli ei keitellä niitä liikaa siellä. Mä katsoin, että sulla on mustikoitakin. Joo. Tuleeko nää siihen ruokaa kanssa? Joo, ne tulee siihen sit ihan loppuvaiheessa vasta siihen ruokaan, kun se ruoka on jo kypsää. Eli näin ei sitten ollutkaan jälkiruuaksi, niin jos sä silloin aikaa laitat niitä, niin mä käyn hakemaan tuolta vähän jälkkäriä koirille. Yes. Eli pennun ruokavaliossa on tosi tärkeää, että saadaan sinne riittävästi hyvin hyödynnettäviä aminohappoja. Ja niitä me oikeastaan kaikkein parhaiten saadaan kananmunasta, että kananmunan koira pystyy hyödyntämään todella hyvin sen proteiinin siitä. Ja toisaalta sitten taas koirilla ei ole mitään tämmöistä kolesteroliongelmaa kuin ihmisillä, eli niitä on turvallista käyttää ja se on helposti sulavaa ja varsinkin pikkupennuille niin se on tosi hyvin hyödynnettävissä olevaa ravintoa. Se oikeastaan riittää, kun ne sekoittaa tänne puuron joukkoon, niin se on saman tien kypsää siellä. Sitten me lisätään vielä ne mustikat ihan tässä loppuvaiheessa, eli ei missään nimessä kypsennetä niitä liikaa siellä, vaan ihan kevyesti. Ja tätä mustikkaa tulee nyt tosi pieni määrä,
25 grammaa. Mustikoissa on hirveän paljon vitamiineja ja bioflavonoideja, jotka on sitten taas tärkeitä vastustuskyvyn kannalta. Hei, moikka! Moi! Mulla olisi kuule 3 tuolla semmoista 7-viikkoista Arendalen terrierin pentua. Joo. Olisiko niille jotain jälkiruokaa? No melkein jos ne on pentuja, niin mä lähtisin suosittelemaan tätä kotimaista purululastua. Joo. Mitä tää on? Se on naudan nahasta valmistettu. Se on täysin tutkittu ja turvallinen tuote ja siinä ei ole mitään keinotekoisia lisäaineita käytetty valmistuksessa. No niin, mä luulen, että meidän pennut siellä kyllä tulee tykkäämään näistä. Ihan varmasti, se on paras. Tää on loistava juttu. Kiitos paljon. Kiitos teille. Eli nyt me päästään lisäämään noita ravintolisia sinne, että niitähän ei kannata tosiaan siihen kuumaan puuroon laittaa eikä missään nimessä keittää, ettei sitten hävitetä sieltä tärkeitä ravinteita. Tässä on tosiaan nämä, niin kuin äsken kerroin, niin merilevä, C-vitamiini, oluthiivahiutaleet B-vitamiinin lähteenä ja sitten on kivennäisvalmiste. Ja sitten lisätään vielä, tässä on kalanmaksaöljyä. Eli silloin, jos pennuille ei syötetä maksaa säännöllisesti, niin kalanmaksaöljy on ihan hyvänä lisänä. Eli sieltä saadaan A, D ja E-vitamiinit ja sitten myöskin omega-3-rasvahappoja. Joo. Niin ne voi sinne huljauttaa kaikki kerralla. Nyt tää olisi niinku valmista. Joo, hyvä. Eiköhän mennä sitten antamaan pennuille ruokaa. Joo, mennään. Moi, miten sulosia ne pennut oli? Kyllä ne vähän sen sotkeekin. Mikä pukeutuu harmaaseen turkkiin ja kuljeskelee kruunu päässään ympäri metsiä? Vastaus katkon jälkeen. Lohteella tutustutaan pissekoiraan, joka ottaa ensiaskeleita metsästyksen parissa. Tarkoituksena on tänään vielä kouluttaa nuorta koiraa. Meillä on puolivuotias nuori lupaus ja tavoitteena on, että joulukuussa olisi jo käyttövalio. Niin lähdetään harjoituttamaan sitä tuonne maastoon ja katsomaan, jos löytyisi hirvenjälkiä tuoreita ja vielä saataisiin jonkunlaista hirvikontaktiakin. Ja maastossa liikkuminen, ojien ylitykset, jokien ylitykset, kaikki käydään läpi, että koira omaksuu erilaiset maasto-olosuhteet ja oppii näin. Mä oon käyttänyt jo erilaisia ojien ylityksiä ja sitten erilaisissa maastoissa, niin se ei ollut varmaan kuin semmoisen 3 kuukauden vanha. Että ihan pienestä pitää pieniä lenkkejä. Ja kun koira irtaantuu ohjaajasta, niin jäädään odottamaan siihen paikoille. Et ensimmäisenä yritetään välttää sitä eksyttämiskokemusta, että koira ei osaisi palata isännän luokse takaisin. Ja yritetään seurata itse niitä hirvenjälkiä, jos näkyy, tai ohjataan koiraa hirville. Yleensä mä istahdan jonnekin kannonnokkaan ja annan koiran mennä. Oottelen siinä sitten. Ja kyllähän metsästyskoirille niin pitää antaa mahdollisuus ja metsään ne tarvitsee ja metsässä ne oppii, että ei se häkistä, jos ottaa ja vie metsään, että eihän tällä tee mitään, niin isäntä pilaa itse koiran silloin.
Ja tässähän on näissä koirissa jo niin paljon sitä riistaviettiä, että niillähän tulee se luonnostaan, ne haluaa hakeutua riistalle. Ihan kyllä riippuu. Välillä se on kadonnut sitten taas, että on saanut tunnin verta ootella, että se on omilla teillään. Mutta kyllähän se tahtoo olla, että ensin se varmistaa, että missä se isäntä on, että ei joudu hukkaan siitä. Mutta lenkit pitenee sitten pikkuhiljaa. Sitten sitä on yötä myöten täällä ja odottaa, että tulispa pois jo. Joo, nuorelle koiralle tulee kyllä opetettua niin kaikki muu paitsi haukkuminen, että sen se saa ihan itse oppia. Oletko sä haukkunut itse sitten joskus, et ole haukkunut malliksi? No Esko voi olla siitä vähän eri mieltä. Kyllä se on joskus haukkunut. Tästä oli meidän tämänkertainen ohjelma. Nyt me jäädään Leon kanssa nauttimaan tästä ihanasta syyssäästä ja syömään yhdessä näitä meidän eväitä. Ja teidän kanssa, hyvät katsojat, niin me nähdään sitten ensi kerralla. Se on moi moi!